olen Johanna Pulkkinen ja tänään ollaan Aurassa ja esitellään teille kaunis 2007 rakennettu omakotitalo, joka sijaitsee lapsiperheille sopivalla alueella ja tontti on kompakti, noin 1200 neliötä. Hyvin helppohoitoista, kivipihaa ja nurmikkoa. Pihalta löytyy myös 2 auton lämmin autotalli sähköistetyllä ovilla ja takapihalta erillinen kylmävarasto. Mutta lähdetäänpäs kurkkaamaan kaunista kotia sisäpuolelta. Talossa on asuinpinta-alaa 146 neliötä ja se on jaettu 2 tasanteeseen. Nyt seisomme ylätasanteella ja täällä on kodinhoitohuoneet, kylpyhuone, sauna, erillinen WC ja 2 makuuhuonetta. Alatasanteella upea, täysin 2006 uusittu silkkitimpureiden avokeittiö, avoin olohuone ja jatkeena TV-huone. Soveltuu parhaiten pienelle perheelle tai pariskunnalle, sillä makuuhuoneita on 2, mutta avaran olohuoneen jatkeesta eli TV-huoneesta on mahdollista myöskin tehdä 3. makuuhuone. Kiitos kun katsoit videon. Minä olen Johanna Pulkkinen ja tätä kaunista kotia esitellään pääsääntöisesti yksityisnäytöin. Eli ota yhteys, näytöllä nähdään!